3, 2, 1, aja. Loppu, 5, vasen täys, 3, oikein täys, vasen täys, loppu, oikein täys, loppu, heti vasen täys, 3, oikein K, sisältä, heti loppu, jatkuu oikein hidas, sisältä, 3, vasen täys, 3, oikein täys, heti loppu, 3, loppu, 5, vasen loiva, 3, vasen hidas, pitkä, heti loppu, 3, vasen K, jatkuu loppu, 5, vasen täys, oikein täys, 5, nyppy, vasen täys, 8, yli nypy, heti varo, 5, oikein K, heti loppu, 100, vasen hidas, ei sisältä, heti loppu, 3, loppu, jatkuu vasen hidas, ei sisältä, 6, loppu, oikein hidas, ei sisältä, 6, loppu, nyppy, heti oikein loiva, oikein eri, heti loppu, 5, loppu, 100, varo, jatkuu yli nypy, jatkuu loppu, silta, jatkuu oikein nopee, 3, vasen loiva, jatkuu oikein loiva, keskeltä 3, vasen täys, heti loppu, jatkuu vasen nopee, 100, vasen serpo, 3, vasen serpo, 3,